Tervehdys lapset! Jos sä et ole nähnyt mun Niilon kiusaajavideota, niin tämä video ei käy yhtään järkeen, joten kannattaa käydä katsomassa se ennen tätä videota. Vähän sen jälkeen, kun mä julkaisin mun videon, Luurin kanavalta katosi kommentoinnin mahdollisuus ja vain positiiviset kommentit päästettiin läpi. Jonka jälkeen Luuri esitti, kun hän ei tietäisikään, miksi hänen kanavansa sai yhtäkkiä näin paljon katsojia. Mä ajattelin jo, että Luuri esittää vaan, ettei mun videota ole olemassakaan, mutta myöhemmin hän kuitenkin puhui videostani livestriimissään. Tässä vastauksessa Luuri kuitenkin välttää keskustelun videon pääpointista, eli siitä milloin kritisointi muuttuu kiusaamiseksi ja onko oikein tehdä kymmeniä tuntia livestriimejä, joissa diippi analysoidaan Niilon jokainen sana. Katsotaan nyt kuitenkin, mitä Luurilla on sanottavana. Sinänsä niinku, mä veikkaan oikeesti, että Jusu ei ole kattonut yhtään mun liveä, kokonaan esimerkiksi. Itse asiassa tämän videon tekemisessä kesti niin kauan, suurimmaksi osaksi sen takia, että mä katsoin kokonaiset 16 Juha Luurin Niilo 22 livestriimiä läpikotaisin. Se on saanut klippejä todennäköisesti joltain, ja tossa oli justiin se, että ne oli otettu siitä asiayhteydestä irti. Eli siinä oli pelkästään se, että kun mä raivoon tai muuta, tai siinä se, että mä itken. Eihän siinä niinku, se joka ei ole kattonut mun videoita, katsoo ton Jusun koosteen. Niin tämähän ihan tarkoituksenmukaisesti haettu, se vaan tehty ja leimattu tietyllä tapaa. Osan videon klipeistä oli todellakin saatu ylilaudalta. Ja totta kai mä valitsen parhaat mahdolliset esimerkkiklipit mun videoon. Meinaisko Luuri, että mun pitäisi upata se koko 4 tunnin livestriimi mun kanavalle vai? Ja joo, osa niistä klipeistä on otettu ulos kontekstista, mutta ne ei ollut niinkään sen videon pääpointteja, vaan semmosia hassun hauskoja edittejä siihen väliin, jotka lisää semmoista komedista arvoa sille videolle. Se vitsi ei vaan yksinkertaisesti toimi, jos mä näytän sen koko itkuklipin. Se ei ole enää hauskaa, mutta se klippi ei myöskään ollut mitenkään videon pääpointti tai kritisointia Juha Luuria kohtaan, joten onko sillä mitään merkitystä, että mä näytin Juhasta klipin, missä se itkee ja se ei ollut siinä täydessä livestriimikontekstissa? Siinä ei selvinnyt, että minkä takia mä esimerkiksi itkin. Siinä ei kerrottu, minkä takia mä sanoin sitä vätykseksi. Tai muuta vastaavaa. Eihän siinä ollut. Siinä oli vaan pelkästään se mun sanominen. Siinä ei ollut mitään taustaa sen enempää. Mutta niin kuin mä jo sanoin, videon pointti oli se, että onko oikein tehdä näin paljon kritisointistriimejä Niilosta, eikä se, että Juha sanoi Niiloa vätykseksi. Näkee, että se on tarkoituksenmukaisesti tehty tollainen tietynlainen video, ja sen näkee, että se on clickbaitti. Koska siinä niin kuin ajattelee, mikä sen otsikkokin on. Ja sit mitä sanoo, niin aika hauska. Eli videon titli on Niilon kiusaaja, ja videossa mä puhun Niilon kiusaajasta. Missä vaiheessa tämä title on harhaan johtava? Kyllähän se näkee näyttökerroista. Aika hyvin. Onko se yli 10 000 näyttökertaa tänään tullut sille videolla? Mutta jos nyt totta puhutaan, niin mä saisin vaan pistämällä Alisan titleen huomattavasti enemmän näyttökertoja helpommalla ja pienemmällä riskillä. Ja tosiaan se, että mä niin kuin ihmettelen, että minkä takia se sanoo, että pitäisi ihannoida Niiloa. Senkö takia, että se on työtön? Ei yritä hakea töitä. Lorvi kotona, elää valtion rahoilla. Mä kyllä sanoin tän jo videolla, mutta mun mielestä Niilo on inspiroiva hahmo. Sen takia, että ongelmistaan huolimatta, hän on yksinkertaisilla videoillaan lyönyt hyvin kilpailullisessa YouTubessa läpi ja muuttunut yhdeksi nuorten suurimmista ikoneista. Vai tunnetko jonkun alle 20-vuotiaan, joka ei tiedä kuka Niilo on? Eli Niilo on pelkästään suurella intohimolla videoiden tuottamista kohtaan onnistunut jossain, mikä on hyvin vaikeasti saavutettavissa. On totta, että Niilo ei ole kirjaimellisesti täydellinen ihminen, mutta oikeuttaako se Luuria kritisoimaan Niiloa näin pitkään ja näin hartaasti? Miten hyvin voi jollakulla mennä omassa elämässä, jos käyttää näin paljon aikaa jonkun toisen ihmisen jokaisen virheen analysointiin? Luuri on oikeasti kuin K-popiin obsessoitunut teinityttö. Kuuntelee vain ihmisiä, joiden kanssa on samaa mieltä, ja blokkaa kaikki muut.